Moikka ja tervetuloa katsomaan meidän retkiautovideota. Lähdetään ensin katsoa, miltä tämä meidän auto näyttää ja sitten vastaillaan teidän lähettämiin kysymyksiin. No niin, ja tervetuloa meidän pakuun. Tässä on ensin meidän hieno kynnysmatto. Tässä on ohjaamo. Keittiö kautta olohuone. Ja tuolla on sitten makkari. Tässä on meidän sänky. Se on vähän alle 150 senttiä leveä ja 195 pitkä. Laitettiin siihen vielä meidän oma petari päälle, että se olisi pehmeämpi. Tätä autosta löytyy hyvin kaappitilaa. Ja sängyn allekin mahtuu paljon tavaraa. Täällä me pidetäänkin suurin osa meidän tavaroistamme. Vierestä löytyy kaasukaappi, johon mahtuu kaksi kaasupulloa. Lisäksi täältä löytyy pieni vessa, jossa on suihku, sekä peilejä ja kaappi. Ollaan laitettu tähän tämmönen saippuateline. Mennäänpä kurkkaan lähemmin tätä ohjaamon puolta. Tästä löytyy tilava pöytä. Sitten kurkataan keittiöön. Täältä löytyy allas, kaasuhella ja jääkaappi pakastimella. Meiltä löytyy katolta myös aurinkopaneelit. Ja yhteisteholta ne on 240 wattia ja lisäksi kaksi kupiakkua. Sitten on kääntyvät penkit. Ja pöydästäkin saa jatkopalan täältä alta käännettyä. Tässä on meidän auton ohjauspaneeli, jossa saa vedet päälle vierestä ja ulkovalot ja sisävalot, akkujen varaustason ja vesien määrän. Tästä paneelista saa säädettyä sisälämpötilaa ja veden lämmitystä. Me ollaan yritetty tehdä tästä vähän kodikkaamman näköinen. Tuomalla tänne koristetyynejä, mukialusia, makramee-koristetta. Sitten nämä hienot valot ja vähän valokuvia. Tämmöisellä autolla me ollaan nyt vuosi tässä reissattu. Eilen käytiin vielä vähän nauttimassa viime hetkiä tällä retkipakulla. Ja tänään sitten raivo siivottiin. Huomenna mennään palauttaa. Mutta nyt voitaisiin vastailla teidän kysymyksiin. Joo, me tosiaan Instagramissa laitettiin kysymysboksi. Sinne tulikin aika monta kysymystä. Täällä olisi ensimmäinen kysymys, että mikä oli teidän ensimmäinen yhteinen kohde retkiautolla? Ja ensimmäiseksi me ajettiin Iihin. Oltiin siellä yksi yö ja siellä kaikki oli ihan fine. Oltiin tosi nätillä paikalla. Sitten siitä lähdettiin Aavasaksaa ajeleen. Ja siellä sitten yöllä hyttyset tunki meidän autoon. Ja niitä oli aivan tuhottomasti. Niitä vaan tunki joka rööristä sisälle ja sitten siellä ei pystynyt nukkuun, niin ajettiin sitten keskellä yötä Rovaniemelle ja odotettiin siellä parkkipaikalla sitten, että Prisma aukeaa ja että päästään sitten ostamaan kaiken näköisiä hyttyskarkotteita ja verkkoja tänne autoon. Ja siitäpä me sitten ajettiinkin Lappiin ja humpsahettiin sitten vielä Norjan puolelle. Ja siellä me vietettiin sitten 3 viikkoa ja ei ollut hyttysiä. Niin ja toi ensimmäinen reissu oli tosiaan 5 viikkoa pitkä ja tutut ja aika monet muutkin vähän sanoi, että kannattaisiko niinku kokeilla ensin, kun meillä ei ole minkäänlaista kokemusta niinku karavaanarielämästä. Ja siinä sitten tuli semmoinen alku ja tuntuikin heti, että oikeastaan ekoista päivistä, tai oikeastaan kun päästiin Norjan puolelle, se hyttyshomma ja muu,
helpotti, niin tuntui kyllä ihan täysin meidän jutulta. Mm. Se oli hauska, kun tultiin kotiin ja kun oli viettänyt niin pitkä ajaa ensimmäisen kerran näin pienessä tilassa, niin kotona tuntui siltä, että vuu, että täällähän on tilaa. Tuli semmoinen ihan hassu olo. Te olis seuraavana kyssärinä. Onko autossa aina jotain korjattavaa? No, meillähän on ihan uusi leasing-auto, joten eihän tässä nyt mitään korjattavaa ollut. Että ainoa sitten, mikä osui kohdalle, niin oli tommonen anturivika. Niin, eli näytti, että on liian vähän öljyä ja sitä lisättiin sitten. Ja lopulta jouduttiin imeä se litra pois, kun se kohta näytti, että sitä on liikaa. Ja sitten talven jäljiltä niin vesihana piti vaihtaa, kun se oli jäätynyt ja mennyt rikki. Mutta eipä sen kummempi. No ei. Onhan autoissa nyt aina jotain korjattavaa. Että... Mm-hmm. Olisi on tämä ollut vähän huolestuttavaa, jos ihan USA-autossa olisi ollut hirveästi korjattavaa. No joo. Sitten, onko retkiautoilussa ikäviä puolia? No, sen voisi ainakin kuvitella, että jos autossa olisi jotain vikaa, niin sitten olisi aika tympää, kun tämä sun kotiin, niin joudut sitten olemaan siellä korjaamon pihalla ja miettiä, että missä sitä olisi sen aikaa, kun auto on korjauksessa, että sä oot sitten ihan tämän auton varassa, jos se jää tonne johonkin. No sitten, en mä nyt tiedä, onko se niin ikävää, mutta on se aina välistä vähän tympeätä, kun joutuu miettimään noita täyttö- ja tyhjennysjuttuja, että missä sä saat tuoda puhasta vettä ja sitten mihin sä saat tyhjennettyä kaikki vessat ja noin likaaveet. Mm. Että Norjassahan ei ollut mitään vaikeuksia, että siellä on niin paljon niitä paikkoja, että ei tarvi niin hirveästi etsiä, mutta tuolla Pohjois-Suomessa, niin siellä pitää sitten vähän ehtiä tai ajaa pidemmästi, että löytää. Et me ollaan käytetty tää Park 4Nightia, niin sieltä löytyy ne paikat, että missä on tyhjennys- ja täyttöpaikkoja. Mitä meillä kesti yleensä vedet ja tolleen, että... Olisiko se joku 4-5 päivää? Niin, välillä ehkä 3 päivää. Mm. Saattoi sen pari kertaa käydä suihkussa ja sitten piti hakea lisää vettä ja tyhjentää ja muuta. Sekin oli ehkä vähän ikävä puoli, että toi ruoanlaitto, kun oltiin Vuoreijassa ja siellä oli tosi kylmä ja justiin se kunnon merituuli. Ja kun sä otet ruokaa ja uut aukasen nää räppänät tästä, niin me sitten tehtiin toppavaatteet päällä ja vilti alla ruokaa, kun oli niin kylmä. Piti ihan valot laittaa päälle, ollaan näköjään niin totuttu ja yöttömään yöhön, niin täällä tuleekin jo pimeä. Mikä on haastavinta retkeilyautoilussa? Entä helpointa? No, haastavinta. No se on ollut vähän haastavaa, varsinkin jos se on ollut kylmä. Ne vaatteiden kuivaus autossa. Justiin kun ollaan heräilty jossain vesisateessa ja sitten on märät kamppeet, niin se vaatteiden kuivaus on aika vaikeeta. Samoin vessan käsipyyhe ja sitten kun käy suihkussa, niin ne pyyhkeet. Et vaikka tuolla laittaa noin lämmöt päälle, niin ei ne siltikään oikein kuivaa. Niin, no ulkona ehkä parhaiten saisi sitten kuivattua, mutta meillä ei ollut mitään narua tai tolleen mukana. Mm. Ja sitten on vaikea, jos ulkona sataa vettä. Niin, niin esimerkkinä Lofoteilla, kun oltiin ja viikko tuli vettä, niin ei siinä oikein vaatteet kuivannut. Ei. Paras on, kun aurinko paistaa ja auto lämpiää, niin sitten kuivaa kyllä vaatteetkin. Mm. Niin, sitten tulee mieleen tietty toikin, että osaisi ottaa silleen rennosti, eikä koko ajan suorittaa, mutta me ollaan vähän totuttu sillä jollain reissulla. Ja jos aurinko paistaa, niin silloin retkellä ja mennään koko ajan. Ja sitten kun tulee vesisadepäivä, niin sitten voidaan rentoutua ja editoida ja hoitaa kaikki tommonen. Joo, ja nyt vielä kun meillä oli vuosi tää retkiauto, niin tuntui vähän siltä, että nyt pitää nähdään mahdollisimman paljon ja mennä mahdollisimman kauas. Ja, niin. No se on monesti niin kuin harmittanut, että jos on sadepäivää ja sit paistaa aurinko ja aurinkoisena päivänä ei mene.
niin sitten voi olla, että ne kelit oli siinä. Onneksi on ollut niitä sadepäiviäkin, niin on voinut ottaa vähän rennosti. Tuokin, että mulla oli riippumatto monella reissulla mukana, mutta enpä ollut siinä kertaakaan. En tiedä, kuinka kauan tässä pitäisi asua, että saisi ottaa rennosti, mutta ei ainakaan tässä vuoden aikana tullut semmoista, että olisi osannut kovin rennosti ottaa. Että piti sitten paljon mennä ja eräillä. Niin, kumminkin puolisen vuotta me tällä mentiin. Eikä siltikään kerennyt, että 18 000 kilometriä ajettiin noin. Entä helpointa? No ensimmäisenä tulee mieleen, kun ollaan oltu revontulia kuvaamassa. Justi oltiin syksyllä Ylläksellä kuvaamassa revontulia. Niin se oli ihan parasta, kun sä olit jäässä ja olit kuvannut monta tuntia niitä revontulia ja sitten tulit tänne lämpimään autoa. Välissä lämmittelee ja sitten lähdettiin uudestaan kuvaa revontulia, niin se oli kyllä. Mä en tiedä, löytyykö meiltä jotain videonpätkää tai kuvaa, kun oli kumminkin joku 10 astetta pakkasta. Ja auto sitten hohkasi ihan lämpöisenä ja toi vessa on kaikista lämpimmin paikka. Ja Enna meni sitten aina sinne lämmittelee ja kohta kuvattiin taas lisää. Joo, ja justiin noissa revontulien pongauksessa se, että pystyy vaan tästä autosta katselemaan, että jaa, että näkyisikö siellä jotakin, että vaikka sängyssä makoilet ja keskellä yötä kurkkaa tuosta kattoikkunasta, että näkyykö siellä mitään. Niin, saa kodin sitten justiin siihen, mihin haluaa. Sulla taisi tulla joku vielä mieleen, mikä olisi helppoa. Joo, eläinten valokuvaus. Se on hyvä, kun tässä autossa vaan istuu ja sitten tuolla menee jotain eläimiä, niin aukaisee vaan tuo ikkunan tai ikkunan läpi kuvaa. Niin, tai välillä ne jopa ilmoittaa itsestään ja hakkaa päätä Suomeen. Ja niin kuin tuolla Norjassa yhdessä paikassa, niin herättiin siihen, kun joku koputus kuului, niin lampaat hakkasi tota meidän takaa ovia. Eläinten kuvaus on helppoa tästä. Ja tulee keskikulutus näin nykypolttoainehinnoilla? No, meillä niin kuin semmoista 8-9 litraa toi on vienyt tässä ja aika lailla semmoista seka-ajoa. 90 on korkeintaan ajeltu ja välillä pääsee niinku matalampaankin, mutta viime vuonna sitten joutui vähän kilometrejä säästeleen, kun polttoaineen hinnat oli niin korkeat. Oltiin välillä sitten samassa paikkaa vaikka 3 yötä ja nyt tänä vuonna sitten onneksi hinnat vihdoin laski sen verran, että päästiin tankkaan jopa 1,5 eurollakin dieseliä ja tolleen, niin saatiin niitä kilometrejä nyt käytettyäkin. Miten pystytte olemaan niin pitkiä aikoja niin pienessä tilassa? Alkaako toisen naama ärsyttää? No, meillä ei ole kyllä ollut sitä ongelmaa, että me vietetään muutenkin niin paljon aikaa yhdessä ja ei meillä kyllä ole ollut tässä mitään. Ei ole ruvennut toisen naamaa ärsyttää. Ei. Hyvin ollaan tultu juttu. Ainoa, että aina välistä toinen saattaa saada jotain nälkäkiukkua, mutta se nyt on helposti korjattavissa. Sitten, miksi päädyitte leasing-autoon? No, ensimmäiseksi me meinattiin, että rakennettaisiin oma retkiauto. Mutta sitten tuli vähän aikaa ja rahaa vastaan, niin luovuttiin sitten siitä ideasta. Sitten meinattiin, että ostettaisiin oma auto, mutta sitten ei oikein löytynyt semmoista sopivaa. Ja tää nyt on niin muodissa, että noi kaikki hinnat on niin pilvissä, niin hylättiin sitten sekin idea. Ja sitten otettiin tää leasing-auto, että tässähän justiin hyvin pääsee kokemaan, että minkälaista tää on, kun meillä ei ollut mitään kokemusta karavaanarielämästä, niin tällä sitten pääsi hyvin alkuun ja testaamaan, että minkälaista tämä on. Loppujen lopuksi toi leasing-auto oli kaikista järkeviä ja loogisin vaihtoehto meille. Ei tarvinnut riskiä kantaa sen suhteen, että auto hajoaa tai sitten me ei tykätä siitä. Tai että sitten olisi tarvinnut maksaa tosi iso summa. Ja se helppous oli siinä parasta meille. Ja olihan se aika luksuselämää, kun oli suihkua ja lämmintä vettä ja
mukava sänky ja kaikki viimeisen päälle ja hyvät työskentelytilat. Ja toi jääkaappi, mikä toimi sitten noilla aurinkopaneeleilla, niin sekin oli vielä plussaa. Seuraava auto sitten voi olla ehkä pikkasen erilainen. Näytti sitten, kun mekin vähän heittäydytään ja haastetaan itteemme. Kaikista järkevintähän toi liisaus olisi semmoisille ihmisille, ketkä pystyisi tekemään tota niin kuin sesongin ulkopuolella, niin pääsisi huomattavasti halvemmalla, kun voisi vuokrata kesällä. Ja halvimmillaan voisi päästä 500 € kuussa, niin se olisi vain 6 000 vuodessa uudesta autosta, niin se ei ehkä ihan hirveän paha ole. Että. Noniin, siinä oli kaikki kysymykset tältä erää ja kiitos kaikille niitä lähettäneille. Ja tämä meidän retkiautoilu nyt päättyy tältä erää tähän ja eiköhän me vielä joskus retkiautoilla. Kyllä, varmasti. Mutta seikkailut jatkuu. Niin, ja olisi sieltä vielä yksi Norja-video tulossa pohjoisesta, kunhan mä saan editoitua. Olkaa pahan kuulolla. Mutta eipä sitten muuta kuin seuraaviin seikkailuihin. Moikka! Moi moi! Se olla 500 € kuussa, mihin mulla lähtee nyt.